Taksi. Mittari auto Pirssi. Kumijalka. Taksi Pili Vossikka. Taksi Kuski Suhari. Pirssi Suhari Kuski. Ajuri ajomies. Kyytimies. Safööri. Räikkönen. Kimi Räikkönen. Vatanen. Selänäkkovi Selänne. Kummola. Kalero Kummola. Ajomies älä kiihdellä suotta. Topi Sorsamus. Tipi. Asemalla ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Reke okei. Okay. Timoko jo. Nuku pommi. No huilu ja huilu mies. Sibelius. Ootko mistä päin kotos? Mistä minä olen? Missä sä luulit olevas? Mitä nuo? Mitä nuo? Missä mukamaata? Missä mukamaata, niin? Kenen tämä on? Kenen tämä on? Mitä tämä on?